jotain erikoismiehen saapumiseen. No niin, otetaan tänne illan ensimmäinen varsinainen esiintyjä. Täältä saapuu Janne Seppälä. Moro! Niin kuin varmaan arvaattekin, niin sisääntuloa oli harjoiteltu aika monta kertaa. Enemmän kuin tätä loppusettiä, että halusin tähän niin kuin parhaat palat tähän suoraan tähän alkuun. Täytyy olla aika sekas päästä, että tulee tällä kokemuksella vetämään stand-upia pääsylipulliseen tilaisuuteen, mutta sitä ei ole lääketieteellisesti oikeasti todistettu, että mä olisin sekopää, niin mulla on varmaan vain suuret luulot itsestäni. Toinen syy siihen on se, että mä tunnen ton Juhan, Ylhäselmän Juhan, ja se on niinku vienyt mut tähän komedian pariin ja lähinnä yleisön puolelle, mutta nyt se sit sai houkuteltua tähän ja sitten teki vielä semmoisen tarjouksen, että mun kaikki kaverit, ne saa niinku 2 € alennuksen tästä kalliista 7 € lipusta. Ja Juha, kiitos, että laitoit minun ystävät siihen kategoriaan, mihin ne kuuluu, eli vähempiosaisia. Tosiaan näin, ja mä oon siis Seppälä Janne, jos ei joku tunne. Mä oon ravintola-alalta ja ollut jo pitkään, 25 vuotta, ja on tehnyt koko tämän ajan alkoholisteja. Nyt jo yli 300 on tehtynä. Ja ihan mahtavaa, että teistä on 200 täällä. Ne vitoset, mitkä mä lainasin tätä keikkaa varten, niin on kiva nähdä, että ne oikeasti tuli käytettyä nyt tähän keikkaan. Mutta ne oli laina, te joudutte maksaa ne takaisin. Joku päivä. Tosiaan ikä on ja sisään tullessakin varmaan huomasit, että mulla on polvi kipeä, se on iän myötä tullut, mutta muutkin asiat muistuttaa mua niin kuin mun iästä. Yksi on tekstiviestit. Kun mä olin nuori, niin silloinkin kirjoitettiin kyllä tekstiviestejä, mutta ne kirjoitettiin silloin paperille. Siinä oli omat hyvät ja huonot puolet. Esim. Kun olet baarissa juomassa, vonkaat siellä pesä ja sitten ei käy hyvin ja menet sen pizzan kanssa kotiin ja tulee se aika, että laitetaanpa nyt tälle vanhalle hoidolle se tekstiviesti. Niin silloin siinä meni se pari viikkoa, sai jännittää niin kauan. Nykyään tulee se vastaus siihen viestiin saman tien. Sisältö ei ole muuttunut mihinkään. Et se on aina, että hyi vittu, en todellakaan anna. Mikä vähän ihmetyttää mua, koska niinku, mä oon aika seksikäs. Seksikkyys se on taakka, mitä mun on pitänyt kantaa jo pitkään. Siis oikeesti, te ette ymmärrä. Mä oon kantanut sitä ylvästi, mutta sitten viime aikoina mä oon ruvennut miettimään, että kun tai viime vuosina, sanotaan joku 15 vuotta, oon miettinyt, että kun niin tää mun seksikkyyden taso ja sitten niin sen tuomat tulokset, niin ne ei oikein kohtaa. Ja mä olin Ilta-Sanomien nettisivuilla, mä siellä selasin uutisia, koska tykkään seurata uutisia, ja siellä oli tämmönen, että testaa kuinka seksikäs olet. Ja mä ajattelin, että mä oon vähän epävarma ollut tästä seksikkyydestä, että mä teen tän testin ja tulos ei yllättänyt mua, että se oli, että olet kuin Orlando Bloom. Sitten mä jäin jumiin sinne nettiin, kun mä huomasin, että jumalauta, täällä on näitä testejä vaikka miten paljon. Ja sä voit testata, että mikä sä oot vähän niin kuin joka alalla. Ja sitten selvisi, että mä oon musta. Selvisi myös, että mä oon lakritsi donitsi. Olen Tuuli. Mitähän muuta mä olin? No mä olin vaikka mitään. Niin mä haluaisin kiittää tässä vaiheessa Ilta-Sanomia, kaikkea klikkimediaa, että te niin kun annatte ihmisille mahdollisuuden selvittää, mitä he oikeasti on. Koska niin kun
itse ainakin pystyin elämään tosi hyvin sit sen jälkeen, koska en enää ollut siinä harhaluulossa, että olen orava. Tai keltainen. Ja kiitokset tosiaan Klikkimedialle siitä. Kiitokset myös teille, jotka olette mun Facebook-kavereita, koska te jaatte sitten niitä teidän omia testituloksia. Muahan kiinnostaa ne ihan vituusti. Tarkoitan niinku sitä, että me voidaan rakentaa meidän keskinäinen suhde nyt paljon syvemmäksi, koska mä tiedän, että sä olet majava. No, anyway. Hei, kysymys, onko paikalla yhtään Aria? Käsi ylös. Karia. No, siellä on ainakin yksi Aria. Suomen kieli tää on hieno kieli. Me annetaan niinku semmosia tämmöisille positiivisille kivoille asioille lempinimiä. Niinku esimerkiksi nyt me ollaan Pannarilla, eli pannuhuoneella, eli se on Pan-Ari. Tuolla on Sakos Hotel Puijonsalmi, eli Puikkari. Onko jollain kädessä oluttuoppi, missä on keskiolutta, eli keskaria? Ja varmasti tiedätte, mitä mä nyt tässä haen. Ja kun nämä kaikki niinku päättyy niinku miesten nimiin, niinku tämmöiset niinku positiiviset jutut, niin sitten, että miksi mietin, että onko niinku naisten nimiin päättyviä lempinimiä. Ja no löysin mä sitten muutama, mutta en mä sitten tiedä, onko ne kovin positiivisia, niin kuin esimerkiksi Itsari, Kommari ja ehkä pahimpana Demari. Anyway, joo. Olisiko se kohta ollut siinä? Ex-vaimon nimi oli muuten Mari, Seppälän Mari, että terveisiä vaan positiivisuuden huipentumalle. Parisuhteessa moni on varmasti, onko jollain niin kuin emäntä mukana, miehet kättä pystyyn, emäntä on mukana, parempi puolisko. Mistä se miehethän on kaikki joutunut tekemään tän, että kun esittelee niin kuin oman tyttöystävän tai avovaimon jollekin tuntemattomalle kaverille, tai siis kaverilleen, niin se esitellään, että tässä on mun parempi puolisko Sari. Ja naiset ei ikinä. Että ihan vinkkinä, että meidänkin itsetunnolle olisi ihan kiva, että jos joskus te pitää sitten itteenne vähän huonompana kuin me. Et ottakaa tästä niinku opiksenne. Oma ex-vaimo ei ottanut ja hänestä tulikin mieleen sitten toi seuraava aihe, eli nalkutus. On tehty tutkimus, ihan oikeesti on tehty tutkimus Cambridgen yliopistossa, joka kertoo, naiset nyt tarkkana, nalkuttaminen tappaa. Se vie siis ennenaikaiseen kuolemaan. Ja miksi niin kun miehet ei nalkuta, niin kun se ei ole meidän geeneissä. Se on fysiologisesti mahdollista, että miehet nalkuttais. Eli se on teidän yksinoikeus, naiset, se nalkuttaminen. Ja tää tutkimustulokset, nämä julkaistiin tosiaan tuossa joku kuukausi sitten ja on nyt kuultu tuolla Jenkeissäkin. Mä oon kuullut, että nalkuttaminen otetaan kuolemanrangaistusmuotona käyttöön siellä piakkoin. Voitteko te kuvitella mitään niin epäinhimillistä ja julmaa kuin se, että sut tapetaan nalkuttamisella? Et sä saat niinku valita, että okei, otatko myrkkyruiskun, sähkötuolin, kivityksen, mestauksen, mitä näitä vuosien varrella on ollut, ja sitten on tää vaihtoehto nalkutuskuolema. Olisiko siellä niinku, sinne varmaan tulee niinku semmonen oma ammattiryhmä, ammattinalkuttajat. Niillä on pakko olla suomalaiset sukujuuret. Ja mä oon varma, että Seppälän Mario menee sinne duuniin. Ja jos Mari menee, niin voitte lähettää hänelle terveisiä. Mä en tiedä, pääskö hän paikalle. Hän yritti kyllä tulla paikalle, mutta mä haluan 10 pinnaa sitten niinku proviikkaa, koska onhan mä kuitenkin niinku ollut kohteena niin pitkään. Että jotain hyötyä tästä olisi sitten mullekin.
Siellä Amnesty International olisi mielenosoituksia pitäisi vankiloiden eessä, että nämä on liian raakoja, nämä nautuskuolemat. Oli Kuopion torilla kahvilla pari viikkoa sitten terassilla, oli siis oikeasti kahvilla, ja Atso Almila, meidän kaupungin kaupunginorkesterin kapellimestari, kävelee ohi ja semmonen savolaismummo huutaa siitä viereisestä pöydästä, että Atso, arvaa mistä minä tunnen sinut. Ja Atso siihen, että no, vähän vaivaantuneen, että no, mistä? No ristikoista. Tää on siis tosi tarina, tää on oikeesti tosi tarina. Ja tässä kohtaa tulee tän tarinan niinku hienoin kohta. Atso hiljenti tän savolaismummon 3 sanalla. Jep, niistä helpoista. Annetaan Atsolle aplodit. Tää oli niinku mulle semmonen odottamaton kohtaaminen. Kuopio, mä en siis odottanut, näin. Sain todistaa näin odottamatonta kohtaamista torilla ja sit sain ja on siitä kiitollinen, siunattu. Ja Kuopion kaupunkia käyttää markkinoinnissaan näitä odottamattomia kohtaamisia nykyään. Pikkusen on pettynyt siihen, mitä sitten kaupungin markkinointi on pystynyt järjestämään, koska niin kuin mitä nyt on ollut, niin on Uotinen avaa Satamatorilla tanssi ja soi viikon. Ei se mikään odottamaton kohtaaminen on mun mielestä odotettu pitemminkin. Ja sitten mietin, että pitäisiköhän mun niin kun auttaa Kuopion kaupungin markkinointia, ja mä mietin, että mitkä vois olla semmoisia oikeasti odottamattomia kohtaamisia. Mun mielestä niitä pitäisi olla huomattavan paljon eeppisempiä niiden kohtaamisten, ja ne voisi olla esimerkiksi konsertti tuossa Kuopion torilla, Elämän iloa -konsertti, joka päätähtenä olisi Arttu Viskari. Odottamaton kohtaaminen voisi olla Päivi Räsänen tuossa pannaritiskillä, aivan pääjäässä lonkkaamassa munaa. Odottamaton kohtaaminen voisi olla Cheek oikein, ja Cheek haastattelussa ei olisikaan kiitollinen eikä siunattu. Odottamaton kohtaaminen voisi olla Sanikar Centerin Markku, kun se näkee ne rahat, mitä se laittoi Sambiaan uudelleen. Se olisi odottamaton kohtaaminen. Odottamaton kohtaaminen voisi olla myöskin Tauski Mensan testeissä. Tää mun aika alkaa olla tässä. Mennään kohta tauolle. Haluan sanoa tässä vaiheessa hashtag on kiitollinen, hashtag siunattu, hashtag nyt on aika, että mä otan vähän itselleni aikaa ja selvitän kuka Janne oikeesti on. Kiitos Arit, Sarit, Marit, Karit, ketä teitä siellä olikaan, olitte kiva yleisö. Moi moi, kiitos.